Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa katsotaan, saataisko me tuo Seiskan autopuhelin toimimaan. Tässähän on vähän tämmöstä jo vanhentunutta teknologiaa. Löytyy tuommoinen matkapuhelin ja sitten löytyy ihan toi autopuhelin osio, että voit puhua niinku, puhuisit normaalilla handsfreellä, mutta sulla pitää olla siinä oma liittymä. Ja tätä varten mä kävinkin hakemassa tämmösen prepaidin. Sanoihän prepaidin, mulla on kyllä ihan oikein liittymä normaalissa puhelimessa, mutta kun en tiedä yhtään toimiiko tuo edes, niin arvelin, että kokeillaan tuommoisella. Katsotaan sitten, että otetaanko siihen oikein liittymä, kun ne on vähän ehkä kalliita noi minuutit tuolla, mutta periaatteessa tollakin nyt pärjää, kun sanoo muille, että no soittaisitko autopuhelimeen, niin olen tässä herrasmiesautolla niin liikenteessä. Mutta. Onhan toi tietenkin silleen vähän vanhentunutta teknologiaa, kun vertaa nykyään, kun on kaiken näköistä puhelinohjausta ja muuta, mutta sitten taas toisaalta mä jotenkin näen tämmöisessä vanhassa aikansa huipputeknologiassa jotain pikkusen silleen hienoa. Se on silleen niinku se on silloin ollut niin ihmeellistä. Nykyään se on vähän silleen jo outdated, mutta silloin se on ollut niin viimeisen päälle ja erikoista, niin musta niin kuin esimerkiksi E38, kun on tässä keskellä on se kynätnoja ja sit siinä on se puhelin, niin se on esimerkiksi jotenkin aika hieno. Löytyyhän sitä E39:stäkin, mutta E38 ehkä useimmiten. Mut, testataan, saadaanko me tää puhelin toimimaan ja kuuluuko sillä yhtään mitään ja onko siinä ideaa lähteä sitä sitten käyttämään. Mutta ruvetaan katselemaan. Johan tää siinäkin mielessä ihan kätevää, että jos tässä innostuu jonkun akuutin torin säännöt tekemään, niin tarvii omalla numerolla. Mut joo, ruvetaan katsoa. Elikkä tosiaan täältä löytyy tämmönen systeemi. Täällä on tämmönen tarjotin, mistä löytyy Siemensin BMW-puhelin. Täällä voi puhua yksityisempiä puheluita. Siihen täytyy käydä hakemassa vielä noi ladattavat patterit, ladattavat AA-patterit, niin se lähtisi ehkä toimimaan. Toivotaan, että lähtee toimimaan, en tiedä. Siellä ei tällä hetkellä ole mitään. En viitti laittaa sinne normaalia AA-ta niin kuin pidemmäksi aikaa, että ettei ne nyt vaikka räjähä siellä, kun tää rupeaa lataamaan. Näin. Mutta täältä löytyy sitten SIM-kortille tämmönen slotti. Ja se laitetaan tonne. Siinä laitetaan SIM-kortti takaisin tuonne. Täältä meiltä löytyy näppäimistä. Tää on jotenkin vähän ehkä nykypäivänä köpö, mutta on tää nyt aika siisti. Näytössä sitten tulee noin. Sinne varmaan tulee jotain puhelinnumeroita ja muuta, mutta sieltä nyt näkee. Kun valitsee tän Communications, niin täältä näkee puhelimen valikot. Katsotaan, tuleeko tästä mitään. Ensimmäisenä, mitenkäs tämmönen prepaid-liittymä toimii. Täältä löytyy SIM-kortti. Noin. Se tonne slottiin. Kumminko päin tää oli? Noin päin. Noin. Please insert your card. Enter pin. Mikähän se on? No. Olipa yllättävää. Mä nyt voin tän teille näyttää. 1, 2, 3, 4. Nyt täytyy vaihtaa vielä. Millä se hyväksyy sen. Se lukee sitä korttia. Jännitys tiivistyy. No niin, ja muutaman sekunnin odottamisen jälkeen niin täältä löytyy sitten jotain valikoita. Voi valita top 8 viimeisen puhelun hakemiston. Hyötynumerot.
viidepalvelut. Tässä tuolla tuosta ilmeisesti vastataan ja kielletään tai niin perutaan puhelut. Täällä on viestit ja missatut puhelut. Okei! No se olettavasti nyt toimii. Täytyy ottaa yhteys johonkin ja kokeilla, että kuuluuko täällä mitenkä. Kyllä se näköjään mulle soittaa täällä. Vähän tuo järjestelmä tuntuu silleen köpölle tossa, että sillä ei ilmeisesti pysty tallentamaan noita numeroita tonne ylös. En tiedä, pystyisikö tällä sitten tallentamaan nimiä ja noita numeroita. Täytyy ruveta selvittelemään, kun saa parista tuohon. Onnistuuko semmonen? Kokeillaan nyt tilapäisesti ihan normaalla AA-paristoilla, mutta ei jätetä näitä tänne. Täällä tulee, että searching base. Löydätkö sitä? Mitenkäs tää toimii? No niin, nythän tämän sai päälle. Tosiaan täältä löytyy valikosta, kun menee settings, niin täällä on telbase. Niin tuon kun laittaa päälle, niin sulla toimii, ja sen kun heittää pois, niin tämä vain etsii sitä. Nyt kun laitetaan sen päälle, niin se aika nopeasti sen sieltä sitten löytää. Yes. Täytyy tähän hommata. Nyt tässä on vaan ihan AA-parista. Mä otan ne nyt pois tästä. Niin kokeillaan tätä sitten kunnolla, kun saadaan ton nolladattavat akut tänne. Ettei tosiaan käy mitään vahinkoa. Vähän kokeiltiin tossa jo tollei Fajan kanssa, että nää toimii molemmat. Hieno juttu. Näitä voi ruveta käyttämään ja kokeilemaan. Nyt sitten niin mun täytyy varmaan ottaa tuo liittymä vielä irti tästä ja tallennella vähän numeroita tonne valikkoon. Taikka niinku SIM-kortille, että mä saan noita numeroita tänne, että voi valmiiksi sitten vaan valita täältä autosta, että saa niitä toimimaan. Tää on kyllä hyvä juttu, hyvä juttu. Otetaan tuossa sitten vielä pieni äänitesti, kun saadaan tääkin toimimaan kunnolla, niin kokeillaan, että mitenkä nää toimii ihan tälle kameran kanssa. Mä oon saanut siirrettyä tuohon SIM-kortille puhelinnumeroita, niin nyt onnistuu sitten noiden yhteistietojen käyttäminen tuon kautta. Tuo vähän silleen, kun tuolla ei pystynyt lisäämään noita yhteistietoja, niin vähän ehkä huono, mutta näillä mennään. Nyt odotetaan koepuhelu. No, minä. Ai. Ihan lähin kokeilemaan, että mitenkä tämä kuuluu. Mitä tässä on? Kuule yhteystietoahan sitten. Joo. Uusi yhteystieto. Antin Demari. Okei. Sitten on nimetty siellä sitten. Kyllä. Kuulostaa ihan ok. Joo, ei tässä. Kuuppasin tiletään sinne. No lähin ajelemaan nyt tonne Huikohelmelle päin. Mulla on 60 tässä vauhtia. Melkein väittäisin, että tää kuuluu paremmin kuin välillä joskus oma puhelin. Toki se on se sun oma puhelin, se on niin tarkka siitä, että jos mikään peittää sitä. Se on kyllä ihan totta. Että se ei ehkä sinällään verrata, mutta siis hyvin tää kuuluu. Ei mitään ongelmaa. Joo. Mites mun ääni kuuluu sulle? Siis tosi hyvin. Okei. Tosi hyvin. No niin, nyt on matkapuhelimessa. Nyt on ladattavat batteritkin hankittu, niin voi jättää ihan huoletta nuo paristot tonne puhelimeen ja ruveta käyttämään tätä. Tää on ihan kätevää, että saa tämänkin toimimaan. Vähän tää on tietysti hankala tommoseen uudempaan ja hienompaan järjestelmään verrattuna, mutta no, on tässä sitä retroa, jos ei muuta. Hyvin tultu kuuluva, kehuttiin, että ihan parempi jopa kuin meikäläisen puhelin. Mullakaan ei kuitenkaan huono. On Jet Fold 3 Samsungin. Tää on tosi tarkka siitä, ettei pidä mikin edessä kättä. Mutta. Tää rupeaa olemaan paketissa. Heitä videolle peukkuus tykkäsit. Nähdään seuraavan videon parissa. Ja muista tilata kanavan, niin nähdään sen.